Tästä kun lähtee kävelemään, niin täällä on paskapaperi ja käsipyyhe. Hammasharjavehkeet. Siinä. Tästä eteenpäin siputtaa. Keittiö näyttää tältä. Tässä minä nukun. Siellä on ystäväni Osku. Ainut pelastus, koska kissat on evakossa. Kaikki tavarat tässä, tietokone tossa. Tästä mennään eteenpäin. Laitetaan valoja päälle. Tosta. Makuuhuone on tämän näköinen. Kaikki tavarat on siellä. Tästä laitetaan valoja pois. Sitten. Kaikista hienoin. Tää on niinku joku avovankila. Täällä on toi lattiakaivo, joka tosiaan on siisti. Pesukone. Ei mitään. Suihku. Kaikki. Ja sittenhän tää on tää paras. Täällä. Pyhättä täynnä romua. Ei kai siitä. Päivä kerrallaan.